Terve, terve, hyvä opiskelija. Ajattelin, että voisit vähän kuunnella. Nyt minun kamera on kiinni, mutta ihan hyvä joskus opiskella niin, että kuuntelet suomen kielellä. Ja tänään katsotaan vielä yhdessä aihetta talot ja asuminen, eli talot Suomessa ja asumismuodot. Asumismuodot tulee sanasta asumismuoto. Eli asua, asuminen, asumis plus muoto. Muoto tarkoittaa venäjäksi muoto. Eli eri tapa asua. Joo. Katsotaan yhdessä. Ja ensimmäinen talotyyppi on kerrostalo. Ja kerrostaloissa asuu noin 40% suomalaisista. Asunto voi olla vuokra-asunto tai omistusasunto. Minä kerron vielä, mitä se tarkoittaa. Eli vuokra-asunto tarkoittaa sitä, että sinä asut kerrostalossa, asunnossa, mutta tämä asunto ei ole kokonaan sinun. Sinä voit asua siellä, mutta sinun pitää maksaa vuokraa joka kuukausi. Joo? Eli maksaat vuokraa siitä, että voit asua siinä asunnossa. Ja omistusasunto on taas se, että sinä olet omistaja. Se tarkoittaa sitä, että asunto on sinun. Sinulla on todistus tai joku dokumentti, joka kertoo siitä, että tämä asunto on sinun, sinä olet omistaja. Yleensä meillä ei ole niin paljon rahaa ostaa kokonaan asunnon ja maksaa koko summa asunnosta kerralla, niin siksi yleensä otetaan laina pankissa. Eli menet pankkiin ja kysyt rahaa. Sanot, että haluat ostaa tämän asunnon ja tarvitset rahaa. Kun pankki sanoo, että okei, sinulla on sopimus, että maksat pankille takaisin joka kuukausi. Ja sitten sinulla on dokumentti, eli joku paperi, joka kertoo, että olet ostanut tämän asunnon. Olet omistaja. Mutta sinulla on asuntolaina. Asuntolaina. Eli tarkoittaa, että kävit pankissa ja pyysit rahaa pankissa. Ja sitten on vielä opiskelija-asuntola. Asuntola, eli se on paikka, joku talo, rakennus, missä on eri asuntoja opiskelijoille. Eli tässä talossa asuu vain opiskelijoita.
Joskus opiskelija asuu siinä ilmaiseksi, eli ei tarvitse maksaa, tai joskus maksaakin asunnosta. Yleensä opiskelijalle tämä maksaa halvemmin kuin normaalisti. Ja asunnossa sinä voit asua yksin tai kaverin kanssa. Eli soluasunnossa. Soluasunto tarkoittaa sitä, että sinulla on yksi huone ja toisella opiskelijalla, joka on ehkä sinun kaveri, niin on sitten toinen oma huone. Mutta keittiö, vessa, eteinen ovat yhteiset. No sitten on vielä alivuokraus. Esimerkiksi minä asun kerrostalossa ja maksan vuokraa tästä asunnosta. Ja haluan esimerkiksi, että toinen huone olisi myös käytössä, jos esimerkiksi en käytä toista huonetta paljon, niin sitten haluan alivuokrata toiselle ihmiselle huoneen, eli puolet asunnosta. Niin sitten minulla on alivuokralainen. Eli se ihminen, jolle minä vuokraan tämän huoneen, on minulle alivuokralainen. Ja minä olen taas alivuokran antaja. Joo. Hyvä, mennään eteenpäin. Sitten on toinen talotyyppi, luhtitalo. Luhtitalo voi näyttää joskus aivan samalta kuin kerrostalo. Esimerkiksi isossa kaupungissa, Helsingissä tai Tampereella voi olla kerrostalo, joka on luhtitalo. Ja se tarkoittaa sitä, että on yhteinen ulkokäytävä. Vähän sama kuin ulkoparveke. Mutta tästä parvekkeesta sinä menet sisään asuntoon. Ja tämä käytävä on pitkä ja jokainen asukas voi mennä omaan asuntoon. Ja luhtitalo voi näyttää samalta kuin kerrostalo, mutta se voi olla myös puutalo, jossa on vain 2 kerrosta. Eli 2-kerroksinen puutalo. Se voi olla myös niin, että jokaisessa kerroksessa on tämä ulkokäytävä, tai sitten se voi olla niin, että sinulla on 2 kerrosta asunnossa. Sitten on omakotitalo. Voi sanoa, että omakotitalo on pientalo, eli pieni talo yhdelle perheelle. Tämä on kiinteistö.
sana kiinteistö tarkoittaa sitä, että sinä omistat tämän. Omistat jotakin. Sinulla on oma talo ja tämä talo on sinun. Tämä talo on sinun kiinteistö. Esimerkiksi auto ei ole kiinteistö. Auto voi mennä rikki ja hinta vaihtelee. Maksat autosta vaikka 5 000 euroa ja vuoden päästä auton hinta ei ole enää sama. Mutta talo, omakotitalo on kiinteistö. Tontti, eli tämä maa, piha, missä sinun talo sijaitsee, on myös kiinteistö. Ja sinä voit olla omakotitalon omistaja, mutta on myös mahdollista, että olet vuokralainen. Eli maksat vuokraa joka kuukausi ja asut tässä talossa. Joskus voi olla niin, että se tontti, missä talo sijaitsee, on myös vuokralla. Eli se kuuluu kaupungille, on kaupungin kiinteistö. Ja tontti voi olla vuokralla, mutta talo on sinun kiinteistö. Esimerkiksi Tampereella se on aika yleistä, aika paljon. Mutta yleensä totta kai on parasta, kun tontti on sinun ja talo on sinun. Eli kaikki on sinun kiinteistö. Omakotitalo voi olla 1-kerroksinen, 2-kerroksinen, voi olla 1,5-kerroksinen, eli 1,5 kerrosta, tai sitten rinnetalo. Rinnetalo sijaitsee rinnetontilla. Ja rinnetontti tarkoittaa, että maa ei ole tasaista. Siinä on mäki. Niin siksi talo ei voi olla ihan 1-kerroksinen, vaan se on rinnetalo. Noin. Ja sitten on rivitalo. Rivitalo on myös pientalo, missä on monta asuntoa. Asunnot ovat kiinni toisiinsa. Eli se on yksi pitkä talo, yleensä puutalo, mutta ei aina. Ja pitkä talo, missä on monta asuntoa. Joo. Ja rivitalo voi olla myös vuokra-asunto, eli maksat vuokra joka kuukausi. Rivitalo voi olla omistusasunto, eli sinun oma. Otit lainaa pankista, ostit yhden asunnon rivitalosta ja olet omistaja. Tai sitten rivitalossa voi asua asumisoikeudella. Eli se voi olla asumisoikeusasunto. Pitkä sana. Tämä termi voi olla vaikea. Katsotaan yhdessä, mitä tarkoittaa asumisoikeusasunto. Tässä on 3 sanaa yhdessä. Asumis, eli asuminen. Oikeus,
ja asunto. Eli sinulla on oikeus asua asunnossa. Ja idea on, että ensin maksat 15% asunnon hinnasta. Ja sitten joka kuukausi sinulla on vielä maksu, koska sinä asut siellä asunnossa. Sinä käytät tätä asuntoa. Eli tämä maksu on käyttövastike. Käyttövastike. Se on summa siitä, että käytät asuntoa. Ja usein tämä käyttövastike voi olla halvempi kuin vuokrasumma. Ja siksi monet tykkäävät tästä vaihtoehdosta. Monet ajattelevat, että ihan kiva. Sinulla voi olla tunne, että tämä on sinun kiinteistö, mutta se ei ole, vaan sinulla on käyttöoikeus olla siellä ja asua siellä. Sitten on paritalo. No, tämä on jo helppoa. Paritalo on talo, ehkä myös vähän pitempi, missä on 2 perhettä, eli 2 asuntoa. Ja jokaisella perheellä, eli jokaiseen asuntoon kuuluu oma piha. Tontti on 1, mutta tontilla on tämä talo, missä asuu 2 perhettä. Ja puolet tontista kuuluu minulle, puolet tontista naapurille esimerkiksi. Niin. Tämä voi olla halvempi kuin omakotitalo. Hyvä. No sitten kirjoitin tänne vielä kaikki asumismuodot uudestaan, että muistat. Vuokra-asunto, maksat vuokraa joka kuukausi. Omistusasunto, eli asunto on sinun, olet omistaja. Ehkä sinulla on asuntolaina ja maksat lainaa takaisin pankille joka kuukausi. Omistusoikeusasunto, eli sinulla on oikeus asua asunnossa. Sinä maksat joka kuukausi käyttövastiketta. Eli se on maksu, että voit käyttää asuntoa joka kuukausi. No sitten on opiskelija-asuntola, eli olet ehkä opiskelija tai kun olet opiskelija, opiskelijalla ei ehkä ole niin paljon rahaa maksaa vuokrasta, niin siksi asuntola on hyvä vaihtoehto. Se on halvempi asunto kuin normaalisti kerrostalossa. Ja Suomessa siis opiskelija-asuntola näyttää ihan normaalilta kerrostalolta, mutta siinä lukee, että tämä on opiskelija-asuntola. Eli tässä talossa asuvat vain opiskelijat. Noin. Ja sitten on vielä alivuokraus. Eli jos itse olet vuokralainen, eli asut asunnossa ja maksat vuokraa joka kuukausi, mutta sinulla on tyhjä huone ja haluat alivuokrata se toiselle ihmiselle, henkilölle, niin
sitten sinä olet alivuokranantaja ja ihminen, joka tulee asumaan, on sinun alivuokralainen. Noin. Lopuksi näet vielä vähän sanoja, mitä käytiin yhdessä läpi. Eli talotyyppi, kerrostalo, rivitalo, luhtitalo. Jos maa ei ole tasaista, niin omakotitalo ja paritalo. Toivon, että nyt kaikki sanat ovat sinulle tuttuja ja olet oppinut jotain ehkä enemmän näistä. Ja sitten on ehkä hyvät sanat, että voit ehkä käyttää nämä omassa elämässä. Sana vuokrata, minä vuokraan, muista tämä on verbityyppi 4. Tapois ja plus a, vuokraan. Minä vuokraan asunnon sinulle tai huoneen sinulle. Ja minä olen vuokranantaja. Ja sinä olet vuokralainen. Maksat minulle vuokraa ja olet vuokralainen. Ja taloyhtiö on yleensä yritys, joka omistaa talon, esimerkiksi kerrostalon. Ja taloyhtiö pitää huolta, että piha on siisti, roskat on viety pois. Ja jos sinulla on joku ongelma, esimerkiksi kerrostalossa sinun jääkaappi on rikki tai hellarikki, sinä voit soittaa taloyhtiölle ja kysyä apua. Omistaja, eli omistaa verbi. Minä omistan omakotitalon esimerkiksi. Tai minä omistan tämän asunnon. Ja tämä asunto on minun kiinteistö. Eli kiinteistö yleensä voi olla joku omakotitalo tai asunto kerrostalossa tai rivitalossa, paritalossa. Se on kiinteistö. Ja myös tontti kuuluu tähän. Tontti eli paikka, maa, piha, missä sinun talo tai asunto sijaitsee. Käytävä eli käyt sisään, tulet sisään. Niin, tai eteinen, voi sanoa eteinen. Sisäänkäynti, eli tässä on 2 sanaa sisään ja käynti, eli käydä, tulla sisään. Sisäänkäynti, ovi esimerkiksi voi olla. Ja piha. Pihalla voi kasvaa kukkia esimerkiksi. Hyvä. No niin, toivon, että kuuntelit tämän loppuun. Toivon, että tämä oli sinulle hyödyllinen eli hyvä ja opit jotakin. No niin, nähdään taas. Heippa!